Tervehdys. Jonkun verran on tullut kyselyä noista moottorisahoista, mitä on esitellyt tuossa omassa videossa ja sitten mitä vilahti tuossa tallin esittelyvideossa se vanhempi toinen Jonsereetsin raketti, mikä oli siellä hyllyssä vähän pimennossa, niin katsotaanpa niitä nyt pikkasen tässä uudemman kerran, niin kaivoin itsekin sen tuolta esille, niin tämä on Jonsereetsin raketti XG. Eli se on 64-65 taisi olla valmistuksessa vaan tää saha ja 85 kuutiota. Eli suunnilleen saman ikäinen kuin toi XF, mutta se on pikkasen pienempi kuutiotilavuus. Tarkemmin mä tätä laitetta en ole vielä katsonut, mutta aika paljon noissa on samaa tuossa XF:ssä ja XG:ssä. Mä ajattelin, että pitäisikö tätä koittaa höräyttää käyntiin, jos sen saisi elvytettyä, mutta sitten kattelin, että on jonkun verran damakea ottanut tuo magnesiumkoppa, että olisiko mennyt ketju poikki ja lyönyt sitten kaksinkerroin tuonne kopan väliin, kun on aika komeasti haljennut. Niin tää on kyllä jo ihan vainaa tää laite, että sitten sille ei kyllä ole juurikaan mitään tehtävissä, että puristukset siellä nyt oli vielä tallella, mutta en mä taida viitti yrittää sille mitään tehdä, että saa jäädä koristeeksi sitten tuo. Mutta tää XF, niin sitä ajattelin, tuolla on noin puurungot on nyt nuritet tuolla nurmikolla, niin niitä voi ruveta pätkimään, niin tuolle voisi pikkasen hienosäädön tehdä tälle XF:lle, niin tosta kattelin, mulla on monta vuotta ollut laatikossa tollanen kierroslukumittari, se vetää tuohon, tuo johto kieputetaan tuohon tulpanjohdon ympärille, niin saa nää katsottua nuo kierrokset, niin voisi kierrosten mukaan vähän säätää tuota seosta vielä. Niin sitten kun on seokset kohdallaan, niin pitää vielä viilalla pyyhkästä tuosta hampaasta pikkasen vielä terävyyttä lisää. Se on noita vanhoja koivuja, mä oon tuota tyvipölkkyjä tällä sahannut, niin se välillä kipinää lyö, kun vanhat puut on vetänyt sinne kasvun saatossa, niin pikku kiviä sinne puun sisään, niin välillä kipinät vaan siltä lyö, niin laitetaan se kuntoon, niin katsotaan, miten sillä lastu lentää sitten verrattuna tuohon Makitaan. Ja Makita ajattelin nyt tehdä sellaisen tempun, että itsellä on vähän sellainen viritystausta kaikissa, että oikein mitään tykkää vakiona pitää autoja, enkä mopojakaan aikanaan, niin tehdään tuohon Makitaan, niin muokataan tuo äänenvaimenta ja suolestetaan sieltä noi tavarat pois, niin katsotaan mitä se on syönyt ja miten käyntiääni muuttuu. Ja katsotaan siitä nuo kierrokset myös samalla, että noi tehdaskierrokset tietää, mutta katsotaan muuttaako toi äänenvaimentimen avaruus sitten mitään. Niin ihan omaa mielenkiintoa, niin katsotaan millaiset lukemat tulee. Toi saha käytetty lämpimäksi ja pikkasen siitä säädin tuossa kierrosten perusteella, niin katsotaan nyt mitä kuulostaa. Sitten tuli ihan hyvä tuonne isoon puuhun laipan syvyydet, kun vielä lasketaan, niin pitää katsoa pikkasen, joutuuko laittaa vielä rikkaammalle, mutta näin niin kuin tyhjäkäynnillä, niin oikein hyvä. Sitten siirrytään siihen Makitan äänenvaimentimen modaukseen. Otetaanpa Makitastakin sitten lähtötasot selville, missä ollaan tyhjäkäynnissä ja kierroksissa ja äänen suhteen.
Jonseret, se kiertää aika paljon korkeammalta. Katsotaan miten toi äänenvaimentimen muutos vaikuttaa, mutta ihan mielenkiintoista nähdä. Pienen suostuttelun jälkeen äänenvaimeni suostui irtoamaan. Meinas olla tuo ylimmäinen pultti tiukassa, että piti ihan iskumeisselillä sitä avittaa. Sai se herkistymättä. Nyt se olisi tuossa kädessä ja tuon näköinen laitos. Valo ei paista läpi, kattelin lampulla ja kohtuu painavan olon, että katsotaan mitä se on syönyt. Tosta lasketaan tuon kantinkin pystyisi avaamaan. Varmaan kuumentamalla ja taivuttamalla, mutta taitaa olla vähän turha työ, niin lasketaan tuolla penkkihiomakoneella tuo kantti auki, niin saadaan se halkeamaan, hitsataan se sitten takaisin umpeen. Niin sitä sitten seuraavaksi. Siirrytään tuohon pöydän ääreen, niin saadaan paremmin kuva. Se olisi nyt saumat auki ja kurkataan sinne, mitä se on syö. Sisuskalut nyt on tietysti aika puhtaat, kun saha on käytännössä uusi. Toi on toi etupuoli ja sitten on toi takapuoli on tommonen. Tuolla on kohtalaisen pieni tuo reikä. Nyt en mitenkään saa sitä näytettyä siihen kameraan. Toi poistoreikä, mikä menee sitten. Täällä on tuonne kipinäverkko. Tuota reikää nyt suurennetaan. Mä katson tältä puolelta. Saisinko mä sen näytettyä? Tuolla näkyy tuo reikä. Sitä vähän suurennetaan ja sitten poistetaan tää. Tämä reiällinen putki sit kokonaan, se on pistetty pienellä täpeillä kiinni. Se ei tarvitse kun vinkuu vähän pyöräyttää, niin ne on irti siitä. Siitä jatketaan. En viittinyt isoa kompuraa herätellä, kun se on ollut jonkun aikaa seisoksissa, niin pikku kompuralla joutuu nyt vinkua käyttämään. Se nyt pärisee tuossa koko ajan, koittakaa kestää. Tällä mennään. Päästin teitä vähän aikaan vinguttelin. Meillä olisi olla vaikea löytää oikea työkalu, ettei menisi noin putket puhki, mutta on ne loppuviimein noin silput on nyt pois sieltä. Sitten ruvetaan suurentaa reikää vielä, niin sen jälkeen päästään kasaamaan takaisin kasaan sitten. Turaamista ton pikkumikin kanssa. Ei pikkumikin, pikkukompuran kanssa, kun ei sieltä tule ilmaa tarpeen. Nonni. Eiköhän se ala olemaan ihan hyvä. Tuosta koitetaan se katsoa. Pikkasen se nyt leveni tuo reikä. Mutta tuo kipinäverkko nyt jäi vielä ehjäksi tuonne. Se melkein saa ehkä jäädäkin siihen. Sellainen muutos. Voisin ehkä pikkasen vielä leventää tuosta tuonne vasemmalle. Niin saadaan vielä vähän isommaksi sitä. Sitten hitsataan kasaan. Mä pirraan sen auki, niin jatketaan hitsaamisen. Nyt ois valmis. Poistin sen verkon kuitenkin. Mä ajattelin, että se on tukos jossain vaiheessa kuitenkin. Niin se on nyt poistettu. Sitten ei muuta kuin ruvetaan laittaa takaisin kasapäin. Tosta noin ja saumat hitsat. Jatketaan siitä.
valmista tuli. Hitsisauma on ihan helvetin ruma, tiedän, mutta se on tiivis, se riittää mulle. Niin. Se olisi nyt siinä modattuna. Sitten ruuvataan kiinni ja katsotaan, millaiset soundit lähtee. Huomasin tuossa, että oli kierroslukumittarissa väärä asetus päällä. Se näytti puolet kierroksista vaan. Eli nyt on toi Code 2 niin sanotusti päällä. Niin katsotaan nyt, mitä saha kiertää. Pitää koittaa sitä jonseretsiä vielä uudestaan. Mitä ne kierrokset sanon. Koitetaan tätä nyt ensin. Pirtsakalta kuulostaa. Seuraavaksi koitetaan sitä tonne puuhun, että miten se siellä toi. Katotaappa sitten vielä toi jonseressin kierrokset uudestaan, kun on mittari toisella asetuksella, että miten ne kierrokset tässä nyt sanoo. Voiko pitää paikkansa? Orkissahassa mun mielestä oli esitteessä maksimikierrokset 7800. Ei helvetti. Ei voi pitää paikkansa. Kertokaa joku viisaampi. Miten noin jonkun samalla asetuksella toi Makita kierrokset pitää kyllä paikkansa ton mittarin mukaan. Että se on joku 13000 on suunnilleen maksimit siinä. Tässä olisi niinku tuplaten mitään niin kuin alkuperäinen. Vaikka nyt on vähän laitettu, mutta ei voi pitää paikkansa. Kertokaas viisaammat. Siinä oli sahahommat nyt tämän videon osalta. Makitaa tuli ihan rouheet soundit ja vähän niin kuin kierrosherkkytä korvan mukaan tuli, että nähdään tuolla sahahommassa sitten, miten se suorituskyky on muuttunut. Ja jonseretsin kierrokset nyt vähän yllätti, että jos se nyt noin paljon jenkaa ottaa, kyllä se nyt aika pirteille kuulostaa. Mutta en tiedä mikä on totuus. Laitetaan noin vehkeet tonne tosi koetukselle, niin siellä nähdään miten ne pelaa. Mutta tällä erää hei, mä kiitän. Niin pistäkähän taas peukkuja ylös tai alas ja uudet tilaajat, niin olette tervetulleita. Kaikenlaista mielenkiintoista ruuvaillaan koko ajan ja filmaillaan ja tehdään. Niin jatketaan reissua yhdessä. Kiitoksia.